startupit, kasvu, kansainvälistyminen. Se on osa ilmiötä, jota me tällä hetkellä elämme Suomessa ja maailmalla. Media huutaa. Kaikki huutaa. Mutta tämä ilmiö unohtaa yhden tärkeän ryhmän. Tämä ilmiö unohtaa ne kaikki tuhannet, kymmenet tuhannet pienet yrittäjät, jotka tällä hetkellä itse asiassa pyörittävät tätä Suomi-osakeyhtiötä. Tämä ilmiö umohtaa kaikki ne pienet yrittäjät, jotka tekevät sitä, missä he ovat parhaita. He tekevät sitä, mitä he rakastavat kaikista eniten. He saavat siitä elantonsa. Se on joillekin jopa elämäntapa. He työllistävät toisia ihmisiä, heidän perheitään. He tekevät sitä, mitä he rakastavat. Tämä ei poista sitä, että me tarvitsisi jokaista startuppia, kasvuyritystä ja kansainvälistyjää. Kyllä, me tarvitaan tällä hetkellä ihan jokaista. Mutta se ei vie myöskään pois sitä, etteikö nämä pienet yrittäjät, parturikampaajat, fysioterapeutit, putkimiehet, pitopalveluyrittäjät, se ei poista sitä, että he eivät aluaisi menestyä. Se ei poista sitä, etteikö heidän tilillään olisi rahaa tai kalenterissa aukkoja palvella asiakkaita paremmin. Haluan jakaa teidän kanssanne ajatuksen liikkeestä, ilmiöstä, johon ei tarvita yhden yhtään konsulttia. Luojan kiitos. Ei rahaa. Ei sadoittain ihmisiä tekemään myyntiä ja markkinointia näille pienille yrittäjille. Haluan jakaa kanssanne ajatuksen tuliringistä. Tuliringi joka on yksinkertaisimmillaan käyntikortti. Kuvitelkaa eteenne luola, synkkä pimeä luola, jonka suuaukolla panaa pieni nuotio. Nuotion ympärillä istuu kymmeniä ihmisiä. Jokaisella heillä on omat tiedot ja taidot. Yksi tietää parhaat ansa- ja metsästysmenetelmät. Toinen tietää, missä on parhaat sienestys- ja marjastusmaat. Ja näitä tietoja he jakoivat vuosisatojen ajan siinä pienen nuotion ympärillä. Jakaakseen tietoa, tehdäkseen yhteistyötä. Ja tämän takia ehkä selviytyivät tähän päivään asti. Se oli oman aikansa tulirinki. Tähän kaikki tunnette pitopalveluyrittäjä Pirjon. Pirjo tuo pitopalveluille ehtoisa emäntä, suussa sulavien kermakakkujen ja karjalampaistine ehdoton ykkönen. Hänellä on pieni punainen tupa. Siellä tuvassa järjestetään kesän aikana kymmeniä häitä, hautajaisia, syntymäpäiväbileitä ja yritystapahtumia. Pirjo tapaa vuosittain satoja ihmisiä asiakkaina ja vieraina. Joka kesä Pirjo kohtaa yhden Heikin ja Kaijan, nuoren parin, joka rakentaa elämänsä tärkeintä päivää, hääpäivää. Nuorella parilla Heikillä ja Kaijalla on paljon kysymyksiä edessään, Heikillä enemmän kuin Kaijalla. Kaija haluaa saada elämänsä tärkeimmän päivän onnistumaan täydellisesti. Mutta mistä löytää ne kaikki parhaat palveluntuottajat, jotka tekevät ne parhaat mekot ja kaikki muut? Tässä kohtaa astuu kuvaan Pirjo. Pirjo, joka joka kerta haluaa palvella omat asiakkaat parhaalla mahdollisella tavalla. Haluaa auttaa Heikkiä ja Kaijaa tekemään elämänsä tärkeimmästä päivästä unohtumattoman. Pirjo on ollut kaukaa viisas, Hänellä on ratkaisu jokaiseen ongelmaan. Hän on nimittäin osa rinkiä. Hän on yksi pieni palanen. Ympärillään yrittäjiä, jotka auttavat häntä menestymään paremmin. Auttavat heidän asiakkaitaan saamaan parempaa palvelua. Pirjolaan on esittää Heikille ja Kaijalle nippukäyntikortteja. Ajatellaanpa pieni hetki Heikkiä ja Kaijaa. Tuota heidän elämänsä tärkeintä päivää, Siihen liittyy paljon asioita. Ensimmäisenä tietysti pitää löytää se luotettavin kultaseppa jolta saamme kaupungin isoimman ja kauneimman timantin, jota voi sitten hääpäivänä esitellä vieraille ylpeen kasvoin. Tässä auttaa Pirjo. Kaijalle tietysti päivän tärkein asuste on häämekko. Ja jos nyt tähän mennessä ette ole huomannut, että olen piirtänyt kaiken itse, elämäni tärkeimmälle keikalle käsin. Kuvitelkaa, että se on hieno designer. Heikki ja Kaija haluaa myös ikuistaa tämän päivän, koska niitä kuviahan on mukava sitten katsella kiikkustuolissa, eläkekodissa. He haluavat löytää valokuvaajan, mutta luojan kiitos, Pirjolla on tähänkin ratkaisu. Ja mikä sen mukavempaa kuin hääpäivä on onnistuneesti vietetty, sulhanen vielä seisoo yhdellä jalalla, ehkä jopa kahdella. On karauttaa hääväin edestä, joka nähdään tietysti haaveilee hevosista ja isoista vankkureista, valkoisista, hulmuten. Mutta joudumme tyytymään tietysti kaupungin komeimpaan autoon. Pirjolla on myös ratkaisu siihen. Pirjo on siis osa rinkiä jossa yrittäjät suosittelevat asiakkailleen toistensa palveluita. Kuinka yksinkertaista. Yksinkertaisimmillaan se toimii niin, että vaihdetaan taskusta toiseen käyntikortteja. Kerrot tästä, kun menet tuonne noin nostamaan sormukset, niin viettämä käyntikortti mukanaan. Näin toimii tulirinki yrittäjien kesken. Ja ei, kyseessä ei ole mikään verkostomarkkinointi. Nyt on kyseessä siitä, että asiakka yrittäjät haluavat löytää asiakkailleen parhaan mahdollisen ratkaisun. Meillä Suomessa on kuitenkin muutama asia ensin tarvottavana, ennen kuin me voimme rakentaa tulirinkejä yrittäjien keskelle. Ja ensimmäinen on meidän oma asenteemme. Me suomalaiset, jotka olemme niin tunnettuja siitä, että on yksi mukavempi marista siellä tiskin takana ja itkeä ja valittaa, kun ei saa ovisarana käy, kuin se, että astuisimme ovesta ulos ja pyytäisimme apua. Ei sillä. Valtaosa meistä yrittäjistä on perustanut yrityksen juuri siksi, että saa tehdä asiat sillä tavalla kuin itse haluaa. Minäkin olisin voinut soittaa, tunnen yhden piirtäjän. Tajusin sen tuossa penkissä istuessani. Meidän on muutettava omaa asennettamme. Meidän on rohkeasti noustava ylös, avattava ovi, käveltävä aurakadulle, nähdä kuinka taivaalla paistaa aurinko ja kävellä sen naapuriliikkeen ovesta sisään. Meidän on muutettava omaa asennettamme. Suomi tarvitsee tällä hetkellä yrittäjiä, jotka muuttavat asennettaan ja lopettavat itkemisen ja aloittavat tekemisen. Asenteesta kaikki on kiinni. Meidän jokaisen pitäisi löytää sisältä se pieni supermies, jonka rinnassa lukee Y niin kuin yrittäjä ja nyrkki pystyssä tarpoa tuolla vasten räntäsadetta. Luottamus. Kuinka minä uskallan antaa tuolle kaverille mahdollisuuden tehdä kanssani bisnestä? Uskonko? Luotanko? Olenko rohkea? Onkohan luottamuksen arvoinen? Olenko minä luottamuksen arvoinen hänelle? Se on toinen este. Kolmantena kateus. Ai, tuo suomalainen. Ei se ole suomalainen, kyllä se on maailmanlaajuinen. Kateus, joka voittaa kovimmankin kiiman. Naapurin uusi kiiltävä Volvo 19 tuuman vanteilla. Ai, että tekis mieli mennä naarmuttamaan. ringissä, suosittelemme toisiamme, se pahainen euron merkki hiipii sinne meidän mieleemme. Mitä jos toi toinen tienaa vähän enemmän kuin mä? Meidän on muutettava omaa asennettamme kateutta kohtaan. Kateus on vain tunne. Meidän on päästettävä siitä irti. Suomi tarvitsee tällä hetkellä yrittäjä, jotka iloitsee toistensa puolesta toisen menestyksestä. Me tarvitsemme rinkejä, joissa iloitaan toisten menestyksestä, unohdetaan kateus. Me tarvitsemme näitä kaikkia. Se, että huomenna Aurakadulla, Tampereen, Hämeen kadulla, Helsingin, Mannerheimin tiedellä ovet aukeavat ja yrittäjät vapauttavat itsensä harmaista luukuistaan, kävelevät naapurin omesta sisään ja halaavat ja kysyvät, voinko auttaa sinua, tarvitaan tietysti muutama iso askel. Siihen tarvitaan rohkeutta kokeilla, tarttua ovenkahvaa. Siihen tarvitaan rohkeutta kokeilla uusia asioita, kysyä apua. Me suomalaiset meidän pitäisi myös osata erehtyä. Todeta, että mä en ketuiksi, mutta ei se mitään. Noustaa uudestaan. Tehdään uudestaan. Uskaltaa erehtyä. Kokeilla, erehtyä. Jos ei uskalla kokeilla, eikä uskalla erehtyä, ei voi onnistua. Koska silloin, jos ei ole ikinä epäonnistunut, ei ole ikinä kokeillutkaan mitään. Hyvät ystävät, rakentakaa ympärille ne tulirinkejä. Etsikää niitä luotettuja ihmisiä, joihin te luotatte. Aloittakaa luottamuksen rakentaminen kerääntykää nuotion ääreen, jakakaa toisille ne parhaat metsästys- ja marjastuspaikat, kokeilkaa rohkeasti, avatkaa ne ovet huomenna, kävelkää kadulle ja menkää kysymään, kuinka voin auttaa sinua. Minä kiitän.